Kuinka helppoa alaikäisen on saada kannabista? No jos mä nyt mietin, kun mä olin itse alaikäinen, niin olisi mulle kyllä esimerkiksi helpompaa alkoholin saaminen. Väite. Melkein jokainen nuori tuntee jonkun, joka pystyy hankkimaan hänelle kannabista. Ja jos omasta tuttavapiiristä ei löydy, niin saaminen ei siltikään ole ongelma. Mutta mä kysyn nyt koululaisilta, että kuinka helppoa se kannabiksen saaminen on. Terve pojat. Kuinka helpoksi te luulisitte, että jos te haluaisitte kannabista, niin saisitte? Helppoa, koska mä oon saanut. Siis se on vaan silleen, että pitää vaan tuntea yksikin henkilö, sellainen oikea henkilö, sillä antaa ne massit, niin se on siinä. Väite tuntuu siis pitävän paikkaansa. Kannabiksen saaminen on nuorten mielestä helppoa ja käyttäminen vaikuttaa yleiseltä. Esimerkiksi toukokuussa Nurmijärvellä paljastui jälleen nuorten kannabisrinki, jossa mukana oli arviolta yli 20 enimmäkseen yläasteikäistä nuorta. Edellisessä tapauksessa nuorella oli mukana lähemmäs 50. Myös Kokkolassa ja Sipossa on ollut vastaavia tapauksia. Moni kokeilee ekaa kertaa kannabista seurassa, eli esimerkiksi bileissä. Tarjoajina on selvästi yleisemmin ystävät tai tuttavat kuin tuntemattomat henkilöt. Erässä helsinkiläisessä lukiossa koulukaverit saavat kutsun bileisiin Facebookin kautta. Millaisissa tilaisuuksissa kannabista käytetään? Esimerkiksi ihan viikonloppuna vaikka sellaisissa perusbileissä ja vaikka ihan rentoutuakseen vaikka 4.20. Kuinka usein sitten tällaisia bileitä on? Ihan järjestettyjä on ehkä joku kerran pari kuussa, mutta aika usein näitä kyllä on joka viikonloppu, kun porukka vähän kerääntyy samoihin paikkoihin. Miten tämä pilvi sitten liikkuu näissä bileissä? Kaikille yleensä riittää, jos jollain ei ole omia, niin kyllä sitä yleensä tarjotaan ihan kaikille. Kannabismarkkinoita on monenlaisia. Osa saa kannabiksen edullisesti kaveriporukan yhteisestä puskasta, osa kasvattaa tavaraa rahan toivossa ja kolmansissa piireissä kannabiksen lisäksi liikkuu myös muita huumeita ja rikollista toimintaa. Kannabiksen saatavuutta helpottaa ostajien rahan kerääminen yhteen isoon pottiin, eli yksi henkilö kerää ostajilta rahat etukäteen ja käy dealerin tai kasvattajan luona ostamassa kerralla isomman satsin, jonka jakaa sitten eteenpäin. Näin kaikkien ei suoraan tarvitse tuntea kasvattajaa tai varsinaista dealeria. Millaisia ne hankintatilanteet on, kun sä meet hankkimaan sitä pilveä? Välillä on semmoisia epämukavia tilanteita, että joutuu menemään jonnekin paikkaan X heittämään rahat ja sitten odotella vaikka joku pari tuntia jossain ulkona. Ja sitten parhaimmillaan joku tuo setit ja sitten vaan heittää rahat ja homma on siinä. Ja miten tämä tapaaminen sovitaan? Useimmiten puhelimitse tai sitten netin kautta, vaikka Facebookissa tai Irkissä sovin. Sitten kun tavataan jossain, niin missä tavataan? Tyypillisesti jossain ulkona yleensä tulee tavattua. Harvemmin ihmiset haluaa tehdä kauppoja kotonaan. Terve. Täälläkö sitä kasvia kasvelee? Joo, tervetuloa Salaseen puutarhaan. Ei ihan hirveästi haise tämä kasvi. Joo, se ei vielä. Että tosiaan vasta kohta puhkeamassa kukkaan, sit se tuoksu lähtee leviämään. Mutta tästä voi vähän painaa ja puristaa ja ottaa sitä aromia sormiin. Aika hyvin lähtee nyt irti. Miksi sä sit aloit alun perin kasvattamaan? Kun se itse kasvattaa, niin tietää mitä saa. Voi tehdä siitä niin hyvää ja niin puhasta kuin haluaa. Pari vuotta sitten eka kertaa kokeilin kasvattamista. Se jäi vähän kesken. Minkä takia se jäi kesken? Vähän liian avoimesti poltettiin pilveä festareilla ja sitten siviilipoliisit pärähti sinne leiriin yöllä ja kävivät kotikaupungissa sitten hakemassa puskat. Jäit siis kiinni? Joo. Kuinka paljon tuli sakkoa? Se oli jo vähän päälle 400 €. Ja hyvin sait maksettua ne? No joo, sitten taisin ottaa opintolaina ja maksaa sillä. Miksi sua ei tavallaan kuitenkaan nyt pelota, että kävis taas noin? No ei se silleen oikeastaan kuumota, kun on jo kerran käynyt läpi semmoisen oikeusprosessin, niin siinä näki ihan, että ne on ihan tavallisia ihmisiä ja poliisi on ihan ystävä. Että se on oikeastaan harhaluulo, että se rangaistusmenetelmä silleen pelottelisi ihmisiä. Että oikeastaan päinvastoin siinä oppii siitä prosessista niin aika paljon. Suurin osa markkinoilla olevasta kannabiksesta on huonolaatuista prässättyä kannabista eli lakkapudia. Kannabis on siis lakattu esimerkiksi venelakalla tai hiuslakalla, jolloin kukan paino ja hinta saadaan kaksinkertaistettua. Yleensä kokemattomalle käyttäjälle myydään juuri tätä huonompaa tavaraa.
minkä takia ostajat ostaa huonoa kamaa? Ei jengi uskalla testailla ensinnäkään, jos ne ei tunne ihmistä, jolta ne ostaa. Vois mä testaa, että onko tää lakkapudi vai ei, koska sieltä voi tulla ihan mitä tahansa siihen ohimolle tai yhtäkkiä nurkan takaa tuleekin 20 tyyppiä silleen kattelee. Kuinka suuri terveysero on kannabiksen ja sitten tällaisen lakkakannabiksen välillä? Se on sama, jos sä poltat lakkapudin, niin se on ihan sama, kun sä käyt jostain Biltamasta hommaamassa lakkapurkia ja suihkutat sitä keuhkot täyteen.